No niin, kehikko paikalla. Jokainen jalka on mittatilaustyönä tehty. 70 senttiä leveä ja tää kulma on tässä rengaskotelon päällä ja sit jokainen kulma mitoitettu. Sitten lähtee vaneri päälle. Ja toinen palanen tähän. 65 senttiä pitkä. Ja Juusankaan joo. Tässä on vielä tämmönen, että kun siellä on tavaraa alla, niin ne ei vallo sieltä sitten ajaessa. Ja vois laittaa ne matot sitten ja tonne alle niitä tavaroita, mitkä on täällä pysyvästi. Mutta yllättävän nopeasti saatiin valmiiksi tää. Niin, seuraavaksi käydään ostaa patja ja 70 kertaa 190 mattoa päällä ja sit laitetaan patja siihen vielä. Se mikä tässä patjassa on erinomaista on se, että tää on foldable. Eli tää menee 3 osaan. Että pystyy käyttämään moneen eri tarkoitukseen. Joo, ja siinä se on nyt etätyötuolin yli. Tää on nyt ihan täynnä tavaraa. Töitä. Kone voi olla tässä tai sylissä. Se on just aika täydellinen mun tarkoitukseen. Patjan lisäksi tänään tehtiin yksi toinen hankinta. Pikkuradio. Radio Classic tulee tän auton kovin kanava. Alright. No niin, mökillä. Ollaan mökillä ja täällä sataa, joten täällä tässä pystyy hommailla ilman että kastuu. Pysytään kuivana. No niin, nyt kun ollaan saatu sateensuoja, niin päästään hommailemaan päivän askareita täällä mökillä. Yksi asia on kattoluukku. Eli se pitäisi saada silleen, että se pysyy tuolla ja siihen tuli Petrolta hyvä idea, että laittaa velcrolla kiinni. Ostin tämmöstä, pitäisi olla superkestävää High-Tech Fastener Extreme 5 kilon tavaraa. Niin sitä tohon ja sitten ehkä myös toi lamppu tonne takaseinään kiinni. Tämä lamppu, että sen paikka tulee olemaan siellä. Ja samassa yhteydessä itse asiassa kiitos kaikille, jotka kommentoi edellisestä videosta ja antoi vinkkejä ja muita. Tää Petron idea oli tosi hyvä, kun on ollut miljoona asiaa tehtävällä, niin ei ole itse enää ehtinyt päästä ajatustyössä ihan niin pitkälle. Niin kiitos siitä ja kommenttia saa laittaa jatkossakin pienellä kynnyksellä. Ruvetaan hommiin. Okei, mä joudun vähän tähän modauksiin. Mä laitoin tähän tämmöstä säänkästävää putkiteippiä, koska se on varmaan aika kosteena aina. Sen sijaan, että se olisi suoraan siinä eristepinnassa. Ja sit näihin kulmiin tätä velcro-materiaalia, että sitä pystyy painaa kovaa, koska jos se olisi suoraan tässä, niin toi voi lähteä liitoksista irti, jos tätä painaa ihan täysin sitä vasten. Niin nyt kun se on tossa kulmassa, niin siihen voi painaa ihan huoletta. Noin.
Se on siinä. Ei ole kaunis, mutta toimiva ja käytännöllinen on. Ei juuri ilma kulje kumpaankaan suuntaan. Ja muilta osin niin täällä alkaa olla aika hyvä tilanne. Ehkä niinku yksityiskohtia voisi vielä hioa vaikka kuinka paljonkin. Jos on jotain ideoita tai muuten vaan kommentteja, niin kommentoikaa ihmeessä alle. Jos haluatte nähdä valmiin auton, niin ottakaa kanava tilaukseen. Uskoisin, että seuraavalla videolla sitten pidän esittelyn tästä ensi kertaa. Moro!